Rakennusmestari J. Alfred Tanner teki tämän laulun vuonna 1908. 110 vuotta sitten. Mutta silloin jo näytti olleen tuttu semmoinen käsite kuin ikuinen ylioppilas, eli melkein valmis maisteri. Nyt hurraan ja rallaan ja vietän hauskan yön, kun nähnyt oon ja tehnyt minä lakkini eteen työn. Ei harvat on ne markat, jotka isä otti pussistaan. Siis poika, sinä koeta pian maisteri suorittaa. Kyllähän tässä vieläkin ennättää, nyt on tehtynä tärkeämpää, kun on tutkittu ympyrää. Kyllähän tässä vieläkin ennättää, nyt on tehtynä tärkeämpää, kun on tutkittu ympyrää. Kaslitteit ja sitkeit on markat nähty näin. Syst siitä sanoi isä, että pitäisit ne päällekkäin. Mut sivis ain fiinist hän probleemi ratkaisee. Hän tuumii niin kuin muutkin sitten havaintonsa ilmaisee. Isä kuulee se, joka markan loi, ehkä pyöreäksi sen soi, jotta rullatakin se voi. Isä kuulee se, joka markan loi, ehkä pyöreäksi sen soi, jotta rullatakin se voi. Minä matkan teen, kun jaksan, huvikseni Alppilaan. Ja liemen otan pienen, kun västini kannattaa. Just alkaa mun jalkaa sielt tulles väsyttää. Niin kuski vaikka snuski, joka Espooseen kiirehtää. Sappermint, aja ovelle hotelkem, resistu pistuden. Hödölinkvist, hödö sappermint, aja ovelle hotelkem, resistu pistuden. Kandidaatti tutkinnot on, luulen niin ja näin, kun elämäni hyvin tuntuu käyvän näinkin päin. Mä puolikkaalle vikkelin vaan suuta suiputan. Ja pimeän tullen iltaisin mä hiljaa luikutan. Venta fröken vent, ni får följa en student till parken på en bänk. Vänta fröken vänt, ni följer får en student till parken på en bänk. Siinä se elämän täyttymys sitten tuleekin nuorelle ylioppilaalle ja sitten loppu onnistuu.